tavoita Koskirantaa. Tämä Erkki syöttö ei vaan siellä on Jerry Ahtola nyt tässä ketjussa tuossa laidassa, eli Honoli, Koskiranta, Ahtola nyt tällä hetkellä siellä jäällä. Ja kiekkoa sitten HVC:stä Ykköseltä sinne keskialueelle ja nyt sitten jo päätyy. Nyt Matias Karlsson jälleen toimittaa, Saravo menee sitä hakemaan, siellä on Jemptin, siellä on Jason Krug, mutta Tappara tilanteen selvittää. Pystyykö Keuvoissa tulemaan sieltä omalta alueelta pois? Ei pysty, vaan kiekko pysyy edelleen HVC:stä Ykköselle, 1,5 minuuttia jäljellä. Nyt on kyllä oltava tarkkana omassa päädyssä, todella tarkkana. Nyt ei ole varaa yhteenkään lipsahdukseen ja hyökkäyspäädyssä pitäisi tapahtua. Ei mene syöttö perille, tästä tulee pitkä kiekko ja pelikatko. 1.29. Ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä, ottelut ovat tasan 1-1. Ja tuolla toisessa ottelussa, jota pelataan Viinissä, Lulla ja Brynäs-ottelussa Lulla ja johtaa lukemin 4-2 siellä, joten voittamassa tuota ottelua ja etenemässä välierään. Täällä 1-1 lukemaan aloitus Tappara päädyssä Aalto. Antaa kiekolle kyytiä, menee kulmauksessa, menee kohti keskialueelta, Honoli ei kuitenkaan kiekko osaa kunnon otetta. Sitten levitys toiselle puolelle, ja hetken kuluttua käynnistyy viimeinen minuutti, ei kun tekisi makiaa, nyt tähän tuo voittomaali. Aalto kiekossa omalla alueella, pelaa sinne alaspäin, uudestaan takaisin Aallolle. Aalto panee aika rohkeasti siitä, onneksi menee Tappara pelaajalle. Näin tullaan keskialueella, Honoli lyö kiekon päätyy ja sinne painaa perään sitten Elmeri Kaksonen. Kaksonen voittaa kun tuon irtokiekon tuolla, ei voita. Kiekko pysyy kuitenkin Tappara edelleen, kiekkoa tulee viivaan ja siitä sitten laukauksia. Nyt olisi paikka, siitä tulee ja sinne räjähtää! Sinne räjähtää! Loistavasti Olli Palola tulee, käyttää paikan ja vetää yläputken alle niin että ropisee ja Tappara menee 2-1 johtoon ja nyt on lähellä välierä paikka. Tapparalla Olli Palola maalintekijänä ensimmäinen maali, mutta tulee tärkeään paikkaan ja Tappara siirtyy ottelussa 2-1 johtoon, kun reipas minuutti on otteluaikaa jäljellä. Loistavasti Kaksonen taistelee tuolla, kiekko tulee ränkiä pitkin sinne Palolaan, joka haastaa röyhkeästi, ottaa tyhjän tilan pois, hyvät harhautukset ja vapauttaa aivan sinne ylös, kun Veslau tipauttaa vähän polvilleen. Tästä näin aivan menee putken viereen, kun ihanasti menee putken viereen ja Tappara siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Olli Palola maalintekijänä. Tällä kaudella liigassa maalit ovat jääneet tekemättä, mutta nyt tulee kyllä todella rautaiseen makeaan paikkaan.